Tervetuloa kuulostelemaan, mitä maailmalla tapahtuu. Tänään innostuin katselemaan tätä Trumpin karttaa ja tämä herättää tosiaan monenlaisia tunnelmia ja tuntemuksia. Mä valasen pikkusen tätä juttua, että mitä täällä oikein on, että hänellähän on Uranus-aurinko ja kuun noususolmu tuolla kaksosissa, joka sinällään jo merkitsee niin kuin astrologisesti, tai sitä voi ajatella, että se on nerokkuutta. Se on kekseliäisyyttä, oivalluskykyä, että oivaltaa asioita, pystyy yhdistelemään niitä tosi niin kuin luovasti ja nopeasti. Ja kaksosen merkki on sellainen, että sieltä niin kuin syntyy kyllä ihan mitä vaan. Että syy siihen, että miksi tällaisen kartan kanssa sitten pärjää maailmalla, niin tässä on mielenkiintoinen yhtymäkohta. Täällä on Jupiter ja Chiron ja nimenomaan Jupiter ihan tarkasti kolmiossa tuonne Uranukseen. Ja tämä merkitsee sellaista kykyä yhdistää yhteiskunnallisia juttuja, sosiaalisia asioita. Ja sitten mun mielestä on Chiron tuolla mukana, että merkitsee sitä, että hänellä on myös kyky nähdä, mikä niin kuin auttaa niin kuin muita ihmisiä. Ja tietynlainen semmoinen jännä läsnäolo tilanteissa. Että vaikka äkkiä katsoen vaikuttaa siltä, että se on rikas mies, jolla ei ole niin kuin kauheasti väliä, että mitä se tekee. Niin kuitenkin kartalta löytyy toisenkinlainen tuntuma ja semmoinen, jos astrologisesti katsotaan, niin että hänellä on kyky auttaa kanssa ihmisiä. Ja ehkä tässä on yksi syy siihen onnistumiseen ja menestymiseen, niin täytyy olla. Ei se nyt ole mahdollista vaan tekemällä, että kyllä ne ihmissuhteet on merkittäviä. Ja tällainen kartta on jo itsessään tietysti merkkaa sitä, että sen kanssa pärjää. Mutta nyt se, miksi tämä alkoi niin kauheasti kiinnostaa, niin on, että juuri ihan just tuossa vaalien aikaan niin Jupiterin paluu, Trumpille tulee Jupiterin paluu, joka merkitsee uutta aikakautta, uutta jaksoa omassa menestystarinassa. Ja todella niin tosi tehokkaasti ja antoisasti. Ja sillä, että siinä on jotain semmoista, että se vaan tapahtuu. Ja miksi? Mitä nyt on tapahtunut? Kannatusluvut on sellaiset, että ollaan aika lailla tasoissa. Clinton ja Trump, jota joku aika sitten niin kukaan ei olisi oikein voinut käsittää, että sellainen edes on mahdollista. Ja miten se on syntynyt? Että tämä on tosiaan, niin kuin mä sanoin, totesin aikaisemmin, että tämä Jupiterin, Uranuksen ja Jupiterin kolmio ja aurinko ja noususolmu siellä, että se on nerokas tapa käsitellä ihmisiä, käsitellä kansaa, käsitellä mielipiteitä. Ja ikään kuin löytää se oikea tapa vaikuttaa asioihin. Et kun tuntuu siltä, että asiat, joita Trump ajaa, niin ne ei olisi viisaita. Et se ei olisikaan fiksua tehdä sillä lailla, pelotella ihmisiä tällaisista maastakarkotusjoukoilla ja sitten pelotella jotain toista ryhmää sillä tavalla, että liittoudutaankin taloudellisesti vielä paljon vahvemmin Venäjän kanssa ja tehdään siitä sellainen yhteisen toiminnan alue. Kun ajattelee, että jos puhutaan amerikkalaisista, niin he varmaan ihan ensimmäisenä olisi allekirjoittamassa sitä asiaa. Ja kun puhutaan koko maapallosta, niin nämä Trumpin puheet ja se uutisointi siitä, niin se herättää mun mielestä enemmän pelkoa siitä, että jos tällainen kaveri nyt sitten tulee, astuu valtaan. Ja sillä tällä toimintamekanismi on kuitenkin sellainen, että jos ihminen pelkää jotain, ihminen vetää sitä tapahtumaa puoleensa, mitä pelkää. Ja Trump on luonut tämmöisen mun mielestä niin kuin aika vahvankin semmoisen pelkoskenaariotilan, jonka tällainen kosminen ja henkinen vaikutusmekanismi on sellainen, että jos
Trump saa ihmiset pelkäämään sitä, että hänet valitaan presidentiksi, niin se pelko toteuttaa itsensä niin että hänestä niin kuin lopulta tulee presidentti. Et silti mulla ei ole sitä sellaista käsitystä, että mikä olisi parempi ratkaisu tässä vaiheessa, mutta voidaan olla ihan varmoja, että mikä ikinä ratkaisu tapahtuu, niin se on kuitenkin tämän ajan ja tämän syklin mukaista, jota niin kaiken kaikkiaan täällä eletään. Mutta nämä on sellaisia tekijöitä, jotka tällä tavalla tietysti myöskin johtuu tästä ajasta ja siitä, mitä tapahtuu, niin tämä alkoi kiinnostaa, että tarkoittaako Jupiterin tuleminen omaan asemaansa juuri vaalien hetkellä, niin tarkoittaako se sitä, että Trumpista tulee presidentti? Ihan hyvin voi tarkoittaa. Mutta astrologia on muutenkin pelkkää spekulaatio, niin jätetään se nähtäväksi, katsotaan mitä tapahtuu. Mutta näin astrologin näkökulmasta se on ehdottomasti mahdollista, ja täältä löytyy, tästä kartasta löytyy huomattavasti vahvempi syy onnistua siinä kuin Hilarin kartalta. Mutta ehkä katsotaan sitä karttaa sitten vielä joskus uudemman kerran, mutta tässä tämänkertainen videoblogi. Kiitoksia seurasta.